hyvää iltaa, hyvä yleisö. Moi kaikki, hei, mä olen Turkka Huttusuo, näyttelijä, moi. Hei, tässä on tämmönen kyltti, hei, huomasin tossa, että savuton alue. Sitten niinku mietin, että savut, että ei varmaan niinku saa tulipaloa tehdä tänne. Jei, okei. No, nopeasti improvisoin tuossa tommosen. Niin, mä olen näyttelijä, joo, ja mutta hei, päivän lööppi, joo. Huomasitteko päivän lööppi? Oli vissi viime keväänä semmonen päivän lööppi, että Vanhanen ja Merikukka kahakoivat ensiapuasemalla. Sitten mietin vaan, että miksi ne oli tullut ensiapuasemalle. Että oliko ollut vähän kahakkaa jo etukäteen. Yeah. All right. Hei, joo, niin, mä olen näyttelijä tosiaan, Turkka Huttusuo, ja näyttelijä ammatissahan sä joudut esittämään jotain muuta, että sä menet töihin, sit sä oot joku muu, ja sit niinku joskus jää rooli päälle. Ja ne tulee työt kotiin, että jollakin se on niinku laptoppi, mulla on se joku rooli, että mä tuun niinku, kerran mä esitin yhdessä jutussa koiraa, ja sit mä menin kotiin sille, että ja tyttökaveri, että mitä helvettiä. Sit mä näyttelin niin hyvin, että se niinku oli, alkoi syöttää mulle koiran keksiä. ja sit maistoin niitä sille, että helvetti, sit mä heräsin. Jei, alright, hei, woo. Hei, hyvä, joo. Käsijarru pois päältä. Niin ollaan ravintolassa. Ei, huomasit, ollaan ravintolassa. Yes. Okei, niin sitten täällä on niinku näitä alusia, näitä olutalusia. Ja sitten mietin, että miksi niitä on niinku olutalusia. Ei millä muullekaan juomalle. En mä kotona laita limpparin alle mitään paperia. Ja niinku, että onks olut semmoista niinku, että jos se jostain alustaa, niin semmoista happoa pöydän läpi. No, hapot juo. Happoa. Happojuomaa. Woo! Yeah! All right. Yeah. Okay, yes. Niin kiinalainen ruoka on kaikki se on tosi hyvää. Että kaikkihan on käynyt syömässä kiinalaisessa ravintolassa. Ja aivasta. Chiliä nenässä. Tällä heti kyyneleet tulee. Niin kiinalaisessa ravintolassa niin menikö heti silmät silleen? Sitten vähän laittaa chiliä lisää, niin tuli sitten se ruoka. Alright! Woo! Ei, hyvä meni. Joo, mutta kiinalaiset tuli vielä mieleen, että Suomessa on ja sitten Suomessa on paljon pakolaisia ja somaleita. Ja sitten miettii, että Somaliassa on tosi kuuma, se on tosi lämmin. Ja sitten Suomessa on kun on tosi kuuma päivä, niin somalit on varmaan silleen, että okei, ihan lämmin, joo. Ja sitten tulee talvi, niin somalit on silleen, yeah! Hei, all right, hei, hyvä meininki, kiitos kaikille, kiitos, mun setti oli tässä, te olitte yleisö ja mä olin Turkka Huttusuo, kiitos, yeah!